No niin, se on Jussi, Kalle ja Santtu täällä taas. Ja tänään me tehdään Jussun ja Santun kokiksen hakureissu osa 2. Monde on taas ajossa, niin kuin näette. Tässä nyt on tämmönen first person view enemmänkin tällä kertaa. Meillä on bensa lopussa, joten me käydään tankkaamassa. Mondeossa oli, meni laturi rikki. Se on semmoista se elämä. Ja sitten täällä oli kanssa vuosihuollossa siinä samalla, että kaikki öljypaidot ja filterit ja semmoiset kuin... Niin. Se laturin vaihto olisi ollut aika helppo tehdä itsekin, mutta en mä kyllä oikeesti jaksa. Että ne siellä Ford huollossa hoiti sen vuorokaudessa, niin se on aika... Eikä tarvinnut itse niinku tehdä mitään muuta kuin ajaa se sinne ja sit maksaa hommasta. Eikä se ollut edes ihan hirveen kallista. Niin. Täällä on kyllä, täytyy sanoa, että tuettu halpaa bensaa tällä hetkellä. Euro 30 senttiä. No niin, sinne meni parikymppiä bensaa tankkia. Nyt ajaa taas 237 kilometriä. Siis menkää, jätäksä Jusu tonne tota, videon, mikä se on se deskriptio, niin ton tota, mun edeltävän videon sen linkin sinne mun kanavalle. Joo, tai mä laitan pinnattuun kommenttiin Santun edellisen videon. Toivotaan, että mun naama ei koko ajan tuossa kameran edessä. Mä en tiedä yhtään, miten toi osoittaa. No niin, kattokaa. Me saatiin yksi ES ja yksi kokis. Ja täällä on, tässä lähikaupassa on nykyään ES kylmässä. Kelatkaa. Tu mikä vehjä. No, en mä kerinu avaa ikkunaa. Tu mikä vehjä. Niin meneekö me tonne kanavalle? Se on Mauton ja Nova täällä näin. Taas ja... me lähetään tutkiin tommosta tota... No, mennään, tai ei kun venaan, niillä on enemmän energiaa. No niin, se on Mauton ja Nova täällä taas ja tänään me mennään kuvaamaan hylättyä taloa. Hylätty talo, laita yksi like tälle videolle, niin saat laaman. Semikuumotukset tällä hetkellä. Semikuumotukset, jep. Voisi tulla tänne pelaamaan jotain semmoista räiskintäpeliä tänne ihan kettuulakseen, että... Menis tonne tota räiskimään toisiamme jollain jutulla. Tänään en mä kyllä tiedä, onko tää edes hylätty paikka, tää vaan näyttää siltä. Oikeesti tää on vaan jotkut tosi paskaset portaat. Tässä on tenniskenttä, joo. Ja tuolla on luistelukenttä, jos olisi talvi. Ei, tää on laitettu kiinni. No. Mä käyn kyllä kokeilemassa silti. Ei täällä oikeesti ollut mitään, täällä oli vaan semmonen varasto. Vähän vaikee. Täällä ollaan. Täällä on tossa noin oltu luistelemassa koulun kanssa. Ja tuolla on kanssa oltu luistelemassa koulun kanssa. Noni, aurinko paistaa, avaksa sen kokiksi. Let's go! Kuunnellaan minkälaista ääne tulee, odotasitkin. Näin. Onko siinä tarpeeksi nätti? Eikö se ole ihan siisti? 7 astetta lämmintä, aurinko paistaa, ihan niinku kesä tulisi. Taitaa kyllä olla. Mut kohta kylmenee taas. Niin täällä päällä oli muurahaisia häviä. Joo. Noni, nyt näkyy. Siellä on muurahainen. Menee siinä niin. Saanko sen sellaisen zoomauksen, tiedätkö? Joo. Siellä menee toinen. Siellä on muurahainen. Siinä on eessä. On täällä tommosia isoja punamurkkuja. Joo. No mitäs siellä? Kattokaa nyt, kun Santtu pääsee täältä alas omino. Kokis meen. Siis tää laudan kappale tässä on irti. Jep. Täällä on mitolliakin. Sitten on vikarappu. Noin. No. Olemme onnistuneesti selvinneet hylätyistä portaista. Tuleeks videon titleks? Hylätyt portaat. Itseasiassa tää taitaa olla joku niinku katsoma. Se on katsomo, mutta hylätyt portaat kuulostaa hauskemmalta. Toi on muuten jännä, tuolla on lunta. Kun tossa on ympäri vuoden lunta, koska tuolla on jäähalli ja siitä niinku kolataan lunta tohon pihalle aina. Mondeo löydöt osa 3500. Miksi täällä on kokis takapenkillä? Mitä vittua, mä en edes